Kyse on siis toisin sanoen tämmöisestä kirjasta kuin Suomalaisten tuho 10 000 ennen ajanlaskun alkua. Tämä on eräänlainen jatkoteos, jos mennään tämän niin kuin aatteellisiin taustoihin, niin ystäväni Keijo Parkkusen, joka väitti, että jääkautta ei ollut, niin tämä jatkaa siitä ajatuksesta. Nykytieteen valossa mitään jääkautta ei ole itse asiassa oikeasti ollutkaan koskaan olemassa, vaan on ollut tämmöinen katastrofi, ja tämä teos niin kuin pohtii sen katastrofin sitten syntyjä syviä, mistä se on johtunut ja niin edelleen. Ja siitä tuli ehkä puoli vahingossa rankin tietokirja, mitä tässä maassa on koskaan tai ikinä tehty. En usko, että 20 vuoteen tulee ketään tyyppiä, joka tekee samanlaista. Siinä on ihan tietoisesti haettu siis tämmöisiä rankimpia tieteilijöiden teorioita, mitä maailmalta löytyy. Muun muassa se, että tämän katastrofin alku olisi ollut maapallon magneettisella pohjoisnavalla tapahtunut plasmapurkaus, joka johtui siitä, että tämmöinen Nemesis-niminen ruskea kääpiö osui riittävän lähelle maapalloa ja muodosti tämmöisen plasmaputken keskenänsä. Nämähän on itse asiassa ihan nousevaa fysiikan alaa tuolla Jenkkilässä, mutta Suomeen asti näitä ei ole koskaan vielä ehditty tuomaan. Onnistuin tässä olemaan edelläkävijä. Veikkaanpa, että nämä suomalaiset buukkitieteilijät on aika niin kuin ihmeissään, että miten heidän pitäisi suhtautua tämmöisiä juttuja, jotka kuulostaa aivan yliampuvalta, mutta joita kuitenkin tämmöiset proffatason jätkät heittelee tuolla Amerikan puolella. Ja niin huuhahtava kuin tämä koko juttu onkin, niin kaikkeen on semmoiset niin kuin lähdeviitteet, mitä arvovaltaisimpiin lehteihin, Science ja Naturee ja tällaisia. Siinä on kuitenkin semmoinen, mikä laajentaa niin kuin suomalaisen tämmöisen tieteellisesti orientoituneen ihmisen maailmankuvaa niin kuin oikein turpoahteella, että paremminkaan sitä ei voi sanoa. Jatketaan tästä Nemesis-teoriasta sen verran, että on olemassa semmoinen teoria, jonka mukaan maapallo alkujaan olisi ollutkin tämän Nemesiksen kuu, jonka aurinko sieppasi vasta 12 000 vuotta sitten tässä. Ja tämä katastrofi olisi osittain tätä siirtymävaihetta, siirtymisestä punaisesta valosta niin kuin keltaiseen valoon. Itse asiassa maapallon evoluutio, katsotaan kasveja, niin ne on paremmin sopeutuneet tämmöiseen ultraviolettivaloon kuin tämän auringon valoon. Esimerkiksi kasvithan imee hyvin paljon kaiken punaisen aallonpituuden, jonka ne saa, ja ne sylkee keltaisen aallonpituuden pääosin pois. Sen takia kasvit on vihreitä esimerkiksi. Aivan niin kuin nämä kasvit olisi ollut miljoonia vuosia punaisen auringon loisteessa. Tämä on aika jänskä juttu, että todisteita seuraamalla pääsee vähän niin kuin CSI-sarjassa, niin pääsee mitä kummallisempiin johtotuloksiin, johon ei joka alkaa jo tavallista ihmistä, niin kuin sanotaan, niin muokin alkoi huimaa jossain vaiheessa, kun tätä aloin niin kuin lueskeleen. Että tämä on tietysti se on teoria. Meistähän ei kukaan ollut paikalla 12 000 vuotta sitten, eikä kukaan saa oikein sanoa, että miten tässä niin kuin tämä homma on oikeasti mennyt. Sitten jos puhutaan tämmöisestä kuin hiiden kirnuista, niin niillähän ei ole löytynyt mitään älykästä selitystä niiden tekotavalle koskaan. Ne, jotka puhuu tästä sorvinkivästä, niin voi itse ajatella, että jos me otetaan tämmöinen sorvinkivi ja ammutaan se kanuunalla peruskalliota päin, niin hajoako se pikkukivi ensin vai hajoako se peruskallio siinä? Että niiden syntytapa on edelleen täys salaisuus, mutta plasmafysiikan valossa niin tämmöinen tulikuuman kiehuva plasma niin polttaisi tämmöisiä. Itse asiassa Australiassa ja Kanadassa on tämmöisiä geologia, jotka väittää, että meteorikraateritkin olisi syntynyt tämmöisen plasmapurkauksen tuotoksena. Ne käyttää todisteena sitä, että missä on iso meteorikraateri, niin siellä ei ole koskaan sitten sitä itse meteoriittia. Siellä on vaan siis kraateri. Ja päinvastoin taas sitten siellä, että missä on sitten meteoriitti, niin siellä ei ole taas koskaan kraateria vastaavasti. Ja tämäkin on sellainen asia, että sitä ei välttämättä kukaan koskaan ajatellut, mutta nyt kun me ajatellaan näitä ensimmäisen kerran tämän loistavan kirjan myötä, niin me opitaan yhtäkkiä näkemään niin kuin asiat aivan toisenlaisessa ja uusissa valoissa.